Sori, Rekku. Koirat eivät saa tulla kauppaan. Hei, ei se minun syyni ole. En minä sitä määrää. Ole nyt kiltti koira ja odota siinä. Minä tulen pian. Wow! Äiti haluaa lanttua, pinaattia ja parsakaalia. Jak! Laukku tänne! Laukku varas! Hyvin toimittu, Rekku. Nappasit oikean varkaan. Oletteko kunnossa? Siinähän on Laukku Laitinen, etsintä kuulutettu ympäri maata. Rekku onkin oikea sankari. Hyvä. Ja minulla on siis suuri kunnia ojentaa sinulle tämä sankarin mitalli. Kanna sitä aina ylpeänä. En vieläkään saata uskoa sitä. Meidän Rekkumme on ihka elävä sankari. Siinäs näit isä ja sanoit, ettei siitä ole mihinkään. Niin, tuota... Siitä muistinkin, että on sankarin ruoka-aika. Huhu, Rekku! Rekku! Syömään! Ole hyvä, Rekku. Käyhän syömään. Sehän on herkkuasi, joka koiran maksamuonaa. Omituista. Eikö Rekkulille ruoka maistu? Hei, sen vei minun paistini, että koiralla on otsaa. Se taitaa odottaa erikoiskohtelua nyt, kun se on sankari. Erikoiskohtelua. Nyt lempi ohjelmani pariin. Rekku, minä katsoin sitä ohjelmaa. Rekku katsoisi mieluummin kaiken karvaisia ystäviä. Vai katsoisin vai ja miksi minä antaisin? On mokoma mitali. Joskus toivon, ettei se olisi saanut kokopauksen mitalia. Haloo, Rekkulassa. Tarkoitan vallattomilla. Miten paljon? 3000! Uskomatonta! Koiranruokatehdas maksaa 3000, jos Rekku tekee mainoksen. Mutta sehän on hienoa! Mitä koiran ruokaa se on? Joka koiran maksamuona. Minä tässä mitalin ansaitsisin, kun kestän tätä. Keskeytämme kaiken karvaisten ystävieni tämän jakson kertoaksemme erikoisuutisen. Saimme tänään aivan uuden sankarin, kun Valdo, tuo peloton bulldogki, pelasti 2-vuotiaan pojan palavasta rakennuksesta. Urmestari lahjoitti Valdolle vieläkin komeamman urhollisuusmitalin kuin sille, mikä sen nimi nyt olikaan koiralle, joka nappasi eilen laukkuvarkaan. Voi miten urhea koira! Katsokaa miten hieno mitalikin! Heikki! Rekku toi tahvelisi ihan niin kuin ennenkin. Se haluaa lempiruokaansakin. Joka koira maksamuonaa. Rekku, saatat olla vanha uutinen muulle maailmalle. Mutta minulle sinä olet aina sankari.